Niin mä ajattelin nyt kuvaa teille noin mun ostokset tuolta I Love Me-messuilta, mistä mä olin noin viikko sitten suunnilleen. Niin nämä kaikki vaatteet, mitä mä ostin sieltä, niin oli -20%. Tämmönen farkkuliivi, missä on tommosia timantteja ja kulmakohtia. Niin tää oli oikeesti 30, mutta silleen jää 20 hintaa, kun siitä tuli se alennus. Sitten tämmönen pinkki paljetti tai neule, missä on tommosia hopeita paljetteja. Ja toi oli jonkun 40 oikeesti, mut sit joku 30 silleen jäi hintaa vaan. Sitten mulla oli tämmöset ihanat bootsit tai saappaat, missä on tommosia kultaisia yksityiskohtia. Ja alussa mä mietin, että mä en ostais näitä, kun niissä on kultaista ja mun kaikki korut on yleensä hopeita. Että mä en hirveästi käytä kultaista. Sitten mä ajattelin, että se menee ristiriitaan, kun kuitenkin koulussa on koko ajan kengät jalas. Mut sit kun ne maksaa vaan 30, niin sit mä ostin ne kuitenkin. Sit villasta Hyvinkäältä. Niin tämmönen hopea, tai siis harmaan hopea paljettineule, missä on tää vähän niinku lyykväretty. Se on niinku musta tuolta alta ja melkein. Ja tää on Veromodesta ja toi maksoo 39,95. Sitten H&M:ltä. Ihan tämmönen pinkkineule. Tää on takaa ihan vähän pitempi, mut ei mitenkään sillain paljon. Ja sit siinä on tommonen lovi tossa molemmilla sivuilla. Sit kans H&M:ltä. Tämmönen vaaleanpunainen kauluspaita. Ja tää oli 14,95. Sitten mä katsoin sieltä messuilta tätä toppia, mutta sit kun mä katsoin sitä, mä en niinku ostanut sitä kuitenkaan heti. Sitten mä halusin mennä katsoa, että olis niitä vielä jäljellä. Sitten näistä oli tää väri loppunen, sanoin, että tulee tunnin päästä lisää, mutta sit me oltiin jo lähdössä, tai ei jaksettu mennä enää takaisin. Niin tämmönen harmaa toppi. Tää oli 9,95. Toi on siis Hyvinkäältä Haloselta. Siellä myytiin niitä samoja just näitä vaatteita, mitä mä ostin tuoltakin.